Pienestä koostaan huolimatta suomalaiset ovat yllättävän hyvin urheilukentillä menestynyt kansa. Kuten jo aikaisemmassa videossa mainitsin, suomalaiset ovat moottoriurheilukansaa, mutta suomalaiset ovat keränneet menestystä, mainetta ja kunniaa myös olympia-areenoilla. Siksi Suomi onkin väkilukuun suhteutettuna eniten kultametalleita kerännyt valtio. Pohjan perukoilta kotoisin olevat urheilijat ovat keränneet mainetta, menestystä ja kunniaa muun muassa painissa, keihäänheitossa, hiihdossa, mäkihypyssä, juoksussa, ja kuvanveistossa, arkkitehtuurissa ja kirjallisuudessa. Modernien olympialaisten ei alun perikään ollut tarkoituksena toimia pelkästään urheilun näyttämänä. Paroni Pierre de Coubertin, modernien olympialaisten isä, näki olympialaisissa mahdollisuuden innoittaa ihmisiä sekä mielen että ruumiin loistoon. Ensimmäiset taidekilpailut pidettiin vuoden 1912 olympialaisten yhteydessä. Lajeina olivat arkkitehtuuri, kirjallisuus, musiikki, maalaustaide sekä kuvanveisto, kussakin ovat alalajinsa. Esimerkiksi kirjallisuudessa kilpailtiin draaman, lyriikan ja epiikan aloilla. Kaikkien teosten tuli tosin olla urheilun innoittamia, eli kyse ei sentään ollut täysin urheilusta erillään olevista koitoksista. Suomi sai olympialaisten taidelajissa yhteensä 5 mitalia, 2 kultaista kirjallisuudesta, 1 kullan ja 1 bronssin arkkitehtuurista ja 1 hopeaisen musiikista. Myös itse paroni de Coubertin voitti 1912 olympialaisten runokilpailun runollaan Oodi urheilulle. Hän tosin kirjoitti sen salanimellä, todennäköisesti, jotta tuomaristo ei olisi salaa suosinut häntä. Todellakin reilu pelin ystävä siis. Viimeiset koitokset taideenlajeissa pidettiin Lontoon 1948 olympialaisten yhteydessä. Taiteissa piti kilpailla myös Helsingissä vuonna 1952, mutta sen kisojen järjestelykomitealla ei ollut tarpeeksi aikaa niiden järjestämiseksi. Kansainvälinen olympiakomitea päätti myös pian tämän jälkeen lopettaa taidekilpailut olympialaisissa. Ei siksi, että ne eivät olisi kuuluneet sinne heidän mielestään, mutta ongelmaksi muodostui taiteilijoiden ammattimaisuus. Olympialaiset olivat tuohon aikaan puhtaasti amatöörikilpailut. Jos urheilija oli koskaan elämässään saanut vähäkään korvausta mistään urheilun liittyvästä, hänellä ei ollut oikeutta osallistua kisoihin, ja kaikki hänen saavutuksensa voitiin mitätöidä. Tunnetuin tämän säännön uhri oli amerikkalainen Jim Thorpe, ja myös Paavo Nurmen osallistuminen vuoden 1932 olympialaisiin estettiin tällä verukkeella. Lähes kaikki taideenlajeissa menestystä keränneet olivat kuitenkin alansa ammattilaisia ja saivat elantonsa kuvanveistosta, kirjoittamisesta tai musiikista myös kisojen ulkopuolella. Mutta nyt kun ammattiurheilijat saavat myös osallistua olympialaisiin, pitäisikö myös taidelajit tuoda takaisin? Voihan se esimerkiksi hiukan tätä urheilukansan sielaa lohduttaa, kun tuomisena talviolympialaisista oli esimerkiksi mitalli jääteistossa, kun suomalaiset jääkiekkomiehet taas menevät ja häviävät Ruotsin olympiafinaalissa. Kaikkea hyvää Etelä-Koreaan!